Kuna soja lauk? Kuna soja lauk? Mä saan astana ja meitä navankena. Suomba sinne pelaa, niin ettei ole lauk. Tää kyllä on sitä. On suomba lennä nambu. Matta, mä bien, hadde. Matta, akkare. Ami ready. Boro, da matta lama mi. Jahti. Matta, ta. Katakan rumari. Masa ini wait on Caro. Más, caro. Caro, esto. Esto, pecado.